ollaan tosiaan täällä hotellissa. Tää motellissa. Tässä on tää meidän huone. Tää on 3 hengen huone. Helvetin lämmin täällä ainakin. Onneksi saa ikkunan kokonaan auki. Täällä on toi vessa, suihkutilat. Mä oon toisessa kerroksessa, alhaalla on toi niin kuin oleskelutila, missä on pieni TV, missä voi katsoa. Ja siinä on se vastaanotto ja tässä on takapiha. Pitää katsoa sekin sitten illalla, minkä näköinen se on. Kaverilla on tuossa huone ja sitten 12 aikaan tulee yöllä pari muuta kaveria tänne yöksi. Eli tällaista täältä Eestin puolelta.